Super Nintendo on kaikkien aikojen lemppari pelikonsoli ja sillä on aivan uskomattoman hyvä pelikirjasto. Se on suorastaan ihme, että mä en ole vielä tässä vaiheessa listannut täällä YouTubessa mun lemppari SNES-pelejä, ja mä voin sanoa, että tää tekeminen oli todella vaikeaa. Synninpäästöksi sanottakoon, että mä en ole vielä pelannut kaikkia tämän konsolin kulttiklassikkoja, kuten vaikkapa Earthboundia, Super Metroidia ja Secret of Manaa, mutta mä tuun varmasti jossakin vaiheessa hakkaan ne läpi. Ainoa sääntö tässä mun listassa on se, että mä saan sanoa vain yhden pelin per pelisarja. Pidemmittä puheitta, tässä on mun 10 lemppari SNES-peliä. Numero 10. Goof Troop. Se mitä Chip 'n Dale oli Nessille, Goof Troop on Snessille. Tää on mun sellainen vakio semilyhyt kaksinpeli, mitä mä tykkään mätätä yhdessä kaverin kanssa. Tää on siis ylhäältäpäin kuvattu toimintaseikkailupeli, jossa sä ohjaat joko hidasta, mutta voimakasta hessua, tai nopeaa, mutta heikkoa mäksiä. Tarkoituksena on kerätä itemeitä, ratkaista putseleja ja luonnollisesti laittaa pataan kourallista vihulaisia. Kenttiä on ainoastaan 5, mutta ne on sen verran pitkiä, että niiden läpäisemiseen menee tovi, joten hupia tässä on tarjota ihan riittävästi. Tää on yksi Super Nintendon parhaita kaksinpelejä, joten suosittelen kokeilemaan. Numero 9. Kirby Superstar. Kirby Superstar taisi olla eka kirpypeli, mitä mä oon koskaan pelannut, ja voi pojat, mikä pläjäys se onkaan. Tähän on käytännössä niputettu 8 peliä yhteen pakettiin, joista osa on minipelejä ja osa sitä tavallisempaa kirpymättöä. Kyseessä on Kirbylle ominainen tasohyppelikokemus, jossa vihollisia syömällä omaksutaan niiden erilaisia voimia. Erilaisia abilitejä on valtavasti, ja se on aina yhtä hauska kokemus löytää uusi veikeän näköinen mörkö ja kokeilla mikä sen kyky onkaan. Tää peli toimii mainiosti myös 2 pelaajalla, ja se onkin se tapa, millä mä kaikista mieluiten koen tämän pelin alusta loppuun. Värikäs ja monipuolinen peli. Numero 8. Donkey Kong Country 2. Täytyy ensinnäkin todeta, että Donkey Kong Country -trilogia on aivan uskomattoman kova Super Nintendolle. Mä en ikinä tuu pääsemään yli siitä, miten audiovisuaalisesti kaunis paketti tää onkaan. Taustat, musiikki, gameplay, kaikki on täydellistä. Vaikka jokainen näistä peleistä on omalla tavallaan mestariteos, mun lemppariksi täytyy kohota Donkey Kong Country 2. Pääsyy tälle on kaikista mielenkiintoisimmat musiikit, kutkuttava ja paikoittain brutaali vaikeusaste ja erityisesti se, että pelattavina hahmoina nähdään Diddy ja Dixie Kong. Toisin kuin muut Donkey Kong Countryt, joissa toinen hahmoista on vahva ja hidas korilla, tässä pelissä kenttiä päästään läpäisemään 2 sukkelalla hahmolla, joka on mulle se kaikista mieluisin kompo. Tää on yksi tunnelmallisimpia pelejä, mitä mä tiedän. Suosittelen. Numero 7. Mega Man X. Mega Man -pelit on olleet aina sitä taattua laatua, ja myöskin Super Nintendolle tulleet Mega Man X-pelit jatkaa sitä linjaa. Jälleen on tarkoitus romuttaa kasaa erilaisia robotmästereitä, omaksua heidän abilityt ja niitä apuna käyttäen läpäistä peli. Lisäksi kentistä löytyy myös muita X:ää vahvistavia lisäosia, ja niiden saamiseksi sun täytyy osata hyötykäyttää sun monipuolista kykyjen kirjastoa. Musiikit ja pelattavuus on tajunnan räjäyttävää. Tää peli on niin addiktoiva, että se tulee pelattua useammankin kerran vuoden aikana läpi. Erityisesti veljesten kesken me on tykätty joulun aikaan pelata tää läpi vuorottelemalla kapulaa, ja Mega Man X tulee ikuisesti olemaan yksi Super Nintendon rakastetuimpia tekeleitä, ainakin mulle itselleni. Numero 6. Super Mario RPG. Super Nintendolta löytyy kattava kirjasto täydellisiä RPG-pelejä, ja jos sä et oikein tiedä, että mistä sä niistä aloittaisit, niin mä suosittelisin tätä teosta. Kyseessä on vähän semmonen kevytmielisempi, helpompi ja lyhyempi paketti, josta löytyy ne kaikille tutut ja rakastetut Mario-hahmot. Sekä yksi kaikkien aikojen perässeimpiä hahmoja.
Geno. Tää peli on vaan yksinkertaisesti hyvin hauska. Mä oon likit ääneen naurattanut muutamissakin kohdissa. Mielenkiintoisia salaisuuksia on löydettävissä paljon, sekä monipuolisia minipelejä sen muun hassuttelun lisäksi, ja tässä pelissä on vaan hyvin paljon mistä pitää. Sen täytyy olla yksi eloisimpia Mario-pelejä, mitä mä oon koskaan pelannut. Se on vaan aivan ehta kulttiklassikko. Numero 5. Legend of Zelda Link to the Past. Kyseessä on yksi mun lemppari Zelda-pelejäni, ja mä muistan aikanaan lapsena tämän pelin tehneen muhun voimakkaan vaikutuksen, sillä se näytti vaan niin monipuoliselta, rikkaalta ja suurelta seikkailulta, ja sitähän se onkin. Mä en ikinä päässyt sitä läpi, vaan lähinnä sitä tuli vaan seikkailtua siinä maailmassa ja kuluttua uudelleen ja uudelleen läpi niitä samoja vanhoja paikkoja, mutta silti se oli aina vaan yhtä hauskaa. Ja yllättävää usein sitä joka peli kerralla löysi jotain uusia salaisuuksia. Tää peli on vaan kaikessa yksinkertaisuudessaan hyvin laadukas paketti ja toiminut inspiraationa useille peleille. Joka kerta kun siihen palaa, se tuntuu aivan yhtä eeppiseltä seikkailulta. Todellista Super Nintendon herkkua. Numero 4. The Lost Vikings 2. Mä yllätyin itsekin siitä, miten korkealle tää peli lopulta nousi mun listalla, mutta jostain syystä mä vaan pidän tästä pelistä aivan älyttömästi. Alkuperäinen Lost Vikings oli varsin koukuttava paketti, mutta tää kakkososa on oikeasti miljoona kertaa parempi. Pelissä hallitaan 3 pelattavaa hahmoa, joista jokaisella on omat kykynsä. Yksi osaa vaikkapa hypätä, toinen voi osata vaikkapa kutistua ja kolmas tuhota vastustajia. Hahmoja vaihdellaan koko ajan lennosta ja jokainen kenttä on oma valtava putslensa. Ja voi pojat, tämän pelin kenttäsuunnittelu on aivan mieletöntä. Mä en käsitä, millainen mastermind on voinut keksiä kaikki nämä kentät. Ihan uskomatonta työtä. Jokaisen hahmon ominaisia kykyjä täytyy hyödyntää monipuolisesti, ja toisinaan kiperissä tilanteessa sun täytyy tosissaan miettiä, miten ihmeessä mä pääsen etenemään kentässä eteenpäin. Kyseessä siis todella koukuttava ja monipuolinen peli. Numero 3. Chrono Trigger. Tämän täytyy olla yksi kaikkien aikojen rakastetuimpia ja parhaimpia JRPG-pelejä, ja voi pojat, sitä se tosiaan onkin. Artstyle, musiikki, kombatti, kaikki tässä pelissä yhdistyy vaan täydellisesti. Pelissä on useita lopetuksia, taistelusysteemi on uudenlainen verrattuna muihin vastaaviin RPG-peleihin, ja erityisesti mä pidän siitä, miten hahmojen abilitejä pystytään yhdistelemään keskenään, ja ne iskujen animaatiot on aina yhtä näyttäviä. Pelissä matkustetaan useiden eri aikakausien väliä, ja se mitä sä teet menneisyydessä vaikuttaa myös tulevaisuuteen. Peli esittelee värikkään hahmokaartin, joiden avulla lähdetään eeppiseen seikkailuun, joka tuo tullessaan useita mielenkiintoisia käänteitä. Tää peli on kuin lukisit hyvän kirjan, ja useimpien sydämeen se on jättänyt ikuisen lämpimän paikan. Varsinainen mestariteos. Numero 2. Super Mario World. Mitä tästä nyt voisi sitten sanoa? Mä vaan rakastan Super Mario-pelejä, ja tämä on ehdottomasti niiden parhaimmistoa. Mä muistan olleeni kateellinen kaikille niille mun tutuille lapsuudessa, joilla oli Super Nintendo ja Super Mario Worldsillä. Mä olin koko lapsuuteni hakanut vain NESin Super Mario 3, joten tuossa NESin Mario-peli näyttäytyi aina sellaisessa kiehtovassa valossa mulle. Sitten kun mä pääsin kunnolla käsiksi tuohon peliin, se on tullut hakattua lukemattomia kertoja läpi. Pelin kartta sekä kentät ovat monipuolisia ja täynnä salapaikkoja, ja ylipäätään noi kentät tarjoaa mitä mielenkiintoisimpia Mario-pelikokemuksia. Tää peli on täynnä yllätyksellisyyttä ja villejä ideoita, joten ei ihme, että se on pysynyt aina tähän päivän asti freshinä. Täytyy antaa myös shout out Yoshi's Islandille, joka on tämän pelin jatko-osa, ja sen vuoksi mä en voinut lisätä sitä tähän listaan. Joten mainittakoon se nyt tällä lailla. Ja numero 1 on Final Fantasy 6, tai 3, niin kuin Super Nintendolla se sanotaan.
Kyseessä on mun lemppari Final Fantasy ja Super Nintendo-peli, ja usein tämä ja Chrono Trigger vääntävät kättä parhaimman SNES-JRPG-pelin tittelistä. Molemmat on toki ikuisia mestariteoksia, mutta Final Fantasy 6 vie voiton kuitenkin mun kirjoissa sen kiinnostavamman tarinan ja rakastettavien hahmojen vuoksi. Unohtamatta tietenkään sitä uskomattoman hyvää musiikkia, kombattia ja maailmaa. Tää peli on varsinainen tunteiden vuoristorata, ja seikkailun aikana koetaan paljon hyvin muistettavia hetkiä. Välillä käsitellään jopa yllättävänkin synkkiä ja puhuttelevia teemoja, ja taisinpä itsekin parin kertaa jopa itkeä tämän pelin aikana. Kiehtovaa musta on se, että tässä pelissä ei oikeastaan oo päähenkilöä, vaan useat hahmot saavat paistaa ihan yhtä paljon spotlightissa. Jokaisella hahmolla taisteleminen poikkeaa toisesta, ja ylipäätään mä pidän niistä mahdollisuuksista, miten sä pystyt rakentaa sun hahmosi. Peli esittelee myös mun lemppari videopelin pahikseni, Kefkan. Aivan loistava jamppa. Kyseessä on sellainen tekele, jonka jättämä vaikutus muhun ei tule lakkaamaan koskaan. Kaikkien pitäisi joskus päästä pelaamaan Final Fantasy 6. Mutta kertokahan te kommenteissa, mitkä on teidän lemppari SNES-pelit ja mitä pelejä ylipäätään mun pitäisi kokeilla Super Nintendolle. Kertokaa ihmeessä. Ja kuten aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa. Nähdään siellä!